Moi. Vuosi on vaihtunut, mutta Venäjä on vain kiihdyttänyt ukrainalaisten siviilikohteiden pommittamista. Tänään perjantaina Iltalehdessä äärivasemmistolainen maailmanpolitiikan professori Heikki Patomäki on antanut haastattelun, jossa hän, joka on ollut aina väärässä, on edelleen sitä mieltä, että Venäjän hyökkäyksessä Ukrainaan on muka kyse Natosta ja Naton laajentumisesta ja siitä riskistä, että Ukraina joskus tulevaisuudessa olisi voinut liittyä Natoon. Käsittämätöntä. Mä ymmärrän, että tämmöinen äärivasemmistolainen kokee Naton kaiken pahan alkuna ja juurena, mutta se, että tämä Venäjän hyökkäys Ukrainan kimppuun selitetään sekin jotenkin Natolla, se on jo vähän liikaa. Kun Heikki Patomäki tuntuu uskovan kaikki Kremlin valheet ja propagandat, niin miksei hän usko Kremliä ja Putinia siinä, että tässä sodassa ei ole kyse Natosta, vaan tässä sodassa, kuten Putin on monasti antanut ymmärtää, on kyse siitä, että Venäjän mielestä Ukraina kuuluu Venäjän yhteyteen ja Ukrainalla ei ole oikeutta olemassaoloon itsenäisenä maana ja kansakuntana. Suomen itäraja on kokonaan suljettuna vielä kymmenkunta päivää. Onko sen jälkeen raja avattava edes lyhyeksi aikaa, vaikka nähtäisiin ja tiedettäisiin, että Venäjä taas siinä tilanteessa vyöryttää, työntää niin sanottuja turvapaikanhakijoita rajan yli Suomeen? Vai voitaisiinko ajatella, että rajaa ei välillä lainkaan avattaisi, jos ja kun tiedustelutiedoista ja muista tiedoista tietäisimme, että Venäjä on varautunut heti rajan avautuessa taas työntämään turvapaikanhakijoita Suomeen? Voitaisiinko ajatella, että kun laissa edellytetään, että täyssulku muiden olosuhteiden salliessa on määräaikainen ja lyhytaikainen, niin voitaisiinko ajatella, että tämä uusi määräaikainen ja lyhytaikainen, esimerkiksi kuukauden sulku, päätettäisiin jatkumaan siitä, mistä edellinen sulku päättyi, eli rajaa ei välillä avattaisi lainkaan. Eräällä tavoin näitä lyhytaikaisia, määräaikaisia rajasulkuja jaksotettaisiin tai sanotaan ketjutettaisiin, kunnes Venäjä lopettaa tämän hybridihyökkäyksensä Suomea kohtaan. Näin olisi järkevää menetellä. Onko tämä sitten laillisuusvalvojien mukaan mahdollista, se jää lähipäivinä varmasti nähtäväksi. Kuten tiedämme, tämä rajan täyssulku, vaikka Suomen hallitus on siitä päättänyt, se johtuu vain ja ainoastaan Venäjästä. Venäjän toiminnasta, siitä, miten Venäjä käy hybridisotaa Suomea vastaan. Johtuu, mistä johtuu, niin monet suomalaiset, venäläiset, suomalaisvenäläiset, eli pysyvästi Suomessa asuvat ihmiset, kärsivät tästä rajan sulusta. Heidän perhe-elämänsä kärsii, kun osa perheestä asuu rajan toisella puolella, kun esimerkiksi pitäisi päästä vaikkapa sairastavaa isoäitiä tai äitiä auttamaan, ei pääse. Heidän omaisuutensa suoja jopa kärsii, koska Venäjä maksaa venäläisille eläkkeet Venäjällä, ja sieltä rahaa ei päästä siirtämään Suomeen, vaan näiden Suomessa asuvien venäläisten pitäisi mennä Venäjälle hakemaan eläkkeensä. Myös he kärsivät siitä, että suomalaisten ja pysyvästi Suomessa asuvien ihmisten pitäisi voida aina tulla Suomeen takaisin, ja nyt rajan ollessa kiinni se on tehty huomattavasti hankalammaksi. Niinpä Suomessa olevat venäläiset tai kaksoiskansalaiset tai suomalaiset ovat lehtitietojen mukaan kääntyneet korkeimman hallinto-oikeuden puoleen ja
valittaneet tästä hallituksen päätöksestä ja pitäneet sitä lain tai jopa perustuslain vastaisena. He katsovat ilmeisestikin, että omaisuuden suoja, perhe-elämän suoja, liikkumisen vapaus, nämä ovat loukkauksen kohteena, ainakin nämä tässä rajan sulkutilanteessa. No, kuten BenTVtä seuranneet hyvin tietävät, niin minähän en hyväksy ylikireitä perustuslain tulkintoja, enkä hyväksy sitä, että kaikissa tilanteissa ollaan näkemässä perustuslain vastaisuuksia. Mutta siitä tämä keissi mielestäni kertoo, miten paljon suomalaisessa keskustelussa liittyen rajan kokonaissulkuun on tarkasteltu vain ulkomaalaisten ihmisten oikeutta hakea kansainvälistä suojelua Suomesta. Ja miten vähän tässä Suomessa käytävässä keskustelussa on tarkasteltu suomalaisten ja pysyvästi suomalaisten ihmisten oikeuksia, jotka liittyvät tähän rajan sulkemistilanteeseen ja joiden oikeuksien toteutumista tämä rajan täyssulku selvästi haittaa. Tämä on mielenkiintoista. Tämä kansainvälisen suojelun hakeminen tuntuu olevan eräänlainen superperusoikeus, niin kuin Kimmo Sasi on kirjoituksessaan todennut, ja nämä suomalaisten ja pysyvästi Suomessa asuvien venäläisten oikeudet ovat tästä keskustelusta puuttuneet lähestulkoon kokonaan. Presidentinvaalit ovat todellakin nyt käsillä ja omatkin Aleksin kampanjaan liittyvät maakuntamatkani alkavat huomenna lauantaina Pohjanmaalta. Tervetuloa moikkailemaan. Sanoin BenTV:ssä jokin aika sitten, että Urpilainen kun tulee ehdokkaaksi, niin hänen ehdokkuutensa voi syödä Pekka Haaviston kannatusta ja muodostaa eräänlaisen vaaramomentin Haaviston kampanjalle. Näin ei näytä käyneen, näyttää siis siltä, että olin väärässä. Tällä hetkellä näyttää sen sijaan siltä, että Jussi Halla-ahon kannatus olisi mielipidemittausten mukaan jonkin verran nousemassa. Mikäli näin näyttäisi käyvän mittauksissa, niin se vahvistaisi Pekka Haaviston ehdokkuutta, koska silloin Urpilaisen, Li Anderssonin, heidän potentiaalisista äänestäjistä aika moni siirtyisi Haaviston äänestäjiksi, jottei Halla-aho vaan pudottaisi Pekka Haavistoa ensimmäisen kierroksen jälkeen toiselta kierrokselta, jossa näyttäisi Alexander Stubb jo olevan. Mutta ei se Aleksinkaan oleminen siellä toisella kierroksella mikään itsestäänselvyys ole, vaikka kampanja menee tosi hyvin. Eli meidän kaikkien pitää tehdä kovasti duunia sen puolesta, että Alexander Stubb on ykkönen ensimmäisellä kierroksella, pääsee toiselle kierrokselle, jossa sitten voitto meitä odottaa. Näin tällä kertaa. Moikka!